Hyvää päivää ja lievästi palanutta otsaa. Täällä ollaan tosiaan Siden lämmössä nyt oltu muutama päivä tämmöisellä semilomalla nyt, eli itse asiassa nytkin niin konetta olen avaamassa, työpäivää aloittamassa, mutta on siinä hyvässä tilanteessa, että pidän omasta työstä, niin ei mua haittaa oikeasti, että joutuu lomallakin pikkusen tekemään. Vähän kevertillä kuormalla kyllä on ottanut, että en ole ihan täysmasokisti, eli ei aloita tällä viikolla uusia asiakkaita, enkä ole tekemässä uusia ohjelmia kenellekään, mutta muuten ihan normaalistikään raportteja läpi ja vastailen viesteihin, mutta on sanonut, että voi olla vähän tavallista pidempi vastaus aika vaan tällä viikolla, mutta aika hyvin tämä on tässä mennyt. Päivitys muuten edelliseen videoon tähän douchebagin laukkuun. Mä sain koko reissun kamat mahutettua tänne sitten kuitenkin, eli mulla oli täällä ihan kaikki. Sinne meni viikon vaatteet, läppäri, kamerakamat yömässä. Sittenkin niin aika bueno. Ja matkatuoksuna toimii YSL:n YEDB. Huoneelta on tällaiset näkymät. Mä kysyin respasta, olisiko saanut vielä upgradeattua huoneen tollaiseen sviittiin, missä on toi oma allas tuolla. Ne oli kuulemma kaikki täksi viikoksi varattu, eli säästynyt sitten rahat tällä kertaa ainakin. Tänään on tosiaan vähän pilvisempi päivä, niin ajateltiin, että tänään voisi sitten keskittyä olennaiseen, eli tähän. Täytetään kahvia, että pysytään perässä sitten. Nyt on avattu myös vastustajan peli. Sano vaan, että joo. Ekat kaksi juomaa meni niin kuin molempiin reisiin, niin tää juoma varmaan menee vihdoin sitten tonne pötsiin. Nyt olisi suunnitelmissa muutamat tässä tosiaan ajankuluksi ottaa vähän meidän lounasta sulatellaan ja sitten lähdetään tonne vanhaan kaupunkiin vähän seikkailemaan ja sitten varmaan siellä syömään ihan vaihtelun vuoksi, kun nyt ollaan tässä muutaman päivän tosiaan hotellilla lähinnä kaikki safkat vedetyödään, niin pikkusen vaihtelua sitten kuitenkin meininkiin. Siellä on muuten reissun tähän mennessä paras drinkki eli Brandy Alexander. Tuo on myös luultavasti noin 400 kaloria per setti, että vähän yritetään vältellä niitä, mutta kyllä varmaan pari tänään täytyy ottaa. Onko tämä vesi? Mutta tuolla on vesipullo, eli tämä ei olekaan vesi. Nyt tulee kyllä mieleen 18p, unohti peukku. Täällä tosiaan jännä se, että täällä paikassa kun mä olen Sidessä Turkissa, eikä siis niin kuin Alaniassa, niin täällä on varmaan keski-ikä niin kuin 55 plus meidän niin kuin hotellikumppaneilla täällä, eli siis tosi paljon vanhempaa porukkaa, mutta siis on kyllä tosi rauhallista, että silleen niin kuin mulle sopiva, koska on silleen kumminkin ehkä sen verran introvertti, ettei kaipaa mitään ylimääräistä täällä. Sitten tuolla niin kuin on jotain menoa ja meininkiä, jos haluaa pari kilsaa mennä tuonne keskustaan päin, mutta että sopii niin kuin meikäläisellä. Number 6, kai. Täällähän tosiaan ei ole suomalaisia käytännössä ollenkaan, että me ollaan about ainoa. Täällä on tosi paljon brittejä, saksalaisia, ruotsalaisia. Ja nyt tossa kun me istuttiin koko sen ajan, siinä vieressä on ollut tuli hotellin ainoa suomalainen pariskunta, mitä me ei tiedetty. Ja sitten ne alkoi puhua meille tossa, just kun me oltiin lähdössä, niin nyt tässä niinku vaan mietitään yhdessä, niinku, että mitähän kaikkea siinä on tullut möläyteltyä. Kun mäkin huomasin, että se mies katsoi mua kyllä koko ajan siinä, kun me tossa niinku oltiin, että olemme onneksi sen verta asiallisia ihmisiä, ainakin omasta mielestämme. Joiko sä naurat? Et siinä ei todennäköisesti ole mitään hirveän pahaa sammakkoita päästellyt suusta. Tässä nyt pitäisi olla noin vartin kävelyrantaa pitkin vanhaan kaupunkiin, niin se on tässä nyt plääni, jos joku ihmetteli. Tämä side on kyllä paljon kivempi koko Alania kanssa siitä, että täällä ei ole läskään, vaikka täällä on paljon jengiä sinänsä, niin ei ole semmonen hirveä melu mistään liikenteessä muusta. Olemme vanhassa kaupungissa, eli kohteeseen saavuttu. Tää on ihan peruste myös aina samannäköistä abatteralla. Meillä on kovat bileet. Tilannehan on se, että ollaan käyty tässä aika pitkään ja siinä on se riski, että aiemmin nautitut alkoholijuomat alkavat laskemaan, joten meidän on pakko päästä hakemaan tilannetta tasoittavat jostain, niin nyt etsitimme siis jotain drinkkipaikkaa tässä. Paikka löydetty. Hinnat on kyllä ihan Suomen hinnat täällä, että silleen täällä ei kyllä pääse niin kuin näiden puolesta halvemmalle. En muista mones sulla. Kolmas. Heti kun täällä on niin paljon kulkukoiria, niin tulee koko ajan kauhean ikävä neko. Sitten etsitään ruokapaikkaa, joka olisi hyvä. Tää lasketaan niin kuin sitten 1/4, koska mä joudun auttaa. Löydettiin tämmönen Old Town Steakhouse, mikä näyttäisi arvostuksen puolesta hyvältä, niin päädytään ihmettelemään tänne. Tää pitää vissiin juoda niinku tästä ananaksesta. Yes boss. Thank you. You're welcome. Nyt on kyllä ihan niinku niin sanotusti setin.
Mä oon aika ylpeä Jennasta. Se sai syötyä kaiken pihvin. Oliko maistuvaa? Tuli, vielä menis. Jälkkäri hedelmälautanen. Kyytivaihtoehdot, mutta valitsemme taksin. Takaisin hotellilla. Hotellihuoneessa nopea vaatteiden vaihto ja sitten luultavasti aulaan vettämään lisää keittoa. Mones? Neljäs. Vasta? Ei voi olla. Mä otin yhden matkajuomaan ja toinen on tulossa perässä. Tää ei ollut oikeesti mulle. Se kysyi kumpi on kummalle, niin nämä oli oikeesti molemmat mulle, mutta oli pakko huijata ihan vaan niinku, ettei vaikuta niin alkoholista jotain, että toinen on Jennalle. Mutta mä juon nyt eka tän ja sit mä varmaan juon tonkin. Vittu oli liian hidas, se on menossa jo parempiin suihin. Nyt täytyy tehdä semmonen taktinen veto, että on vielä 20 minuuttia auki hotellin dinneri, niin mä haen nyt jotain prodeja tähän näin. Jaksaa sitten loppuillan ilman, että tulee yöllä nälkä. Vähän oli vähissä, kun ollaan vartti ennen sulkemisaikaa, mutta se oli ankkaa ja grillattua makrillia tai jotain. Ja varmaan ihan hyvä. Tuli kiire lähteä bingoon, kun se alkaa tuossa kohta. Musta vaan tuntuu, että tilanne on se, että tässä on koko päivänä ollut semmonen hyvä myötätuoli. Ei ole semmoseen kunnon känniin päässä. On juonut sen verran rauhallisesti, että pitäis varmaan niinku vähän nopeammin juoda. Kaksi numeroa. That is kaput. Sing a song. Bingo ei nyt mennyt maaliin. Tällaista se on joskus, mut lisää keittoa. Niin sitä tää ratkaistaan, kuten monet suomalaisten ongelmat. Ei oo kyllä mitään muistikuvaa, että monesko tähän päivään. Mutta te näette sen tosta konttorista sitten varmaan. Nyt alkaa kyllä olla jo silleen vähän jurrissa, että ehkä pari tässä vielä. Niin alkaa olla hyvä. Joo, sulle ei kyllä tarjolla enää. Keet parihan? Musta tuntuu, että Barbikko ymmärsi väärin, kun mulle tuli viskisauri ja Jennalle tuli kaksi brändiä. Ootko se noin kova juoma? Nyt on pakko jättää juoma kesken. Pidetään toi niinku puolikkaana ja ei nyt ei kyllä lähde. Jenna meni huoneeseen. Mun tehtävä oli hakea iltapalaa. Siis yöllisestä snackboardista saa sämpylöä ja lähettimään niitä. Vähän aikaa yössä aika hyvää. Mä oon kyllä toisaalta tätä punaviinipulloa katsellut siitä asti, kun me tultiin. En muista monesko juoma, mutta on juoma. Muistakaa, että alkoholin käyttö on helvetin tyhmää, mutta jos sen tekee vain kerran tai kaksi vuodessa, niin kyllä siitä selviää. Mullekaan ei jää tästä käteen yhtään mitään, paitsi tämä video, koska mä luultavasti en muista huomenna. Kiitos, jos jaksoit katsoa videon loppuun. Tykkää videosta, kommentoi videoa mitä tahansa. Varmaan parempi katkaista vaan jossain kohtaa ja laittaa se musta screeniä siihen.